näitä ammatteja te mainostatte kovasti myös ihan niin kuin lehdissä ja ties missä, niin tavalliselle mökkiläiselle. Kyllä. Minkälaisia ne tavalliset mökkiläiset on, jotka ostaa näitä hienoja ja tosi kalliita vehkeitä? No sanotaan, että semmoinen, joka haluaa panostaa siihen puutarhan ja pihan hoitoon, eli pystyy tekemään ympäri vuoden laitteella töitä, että siihen löytyy lumityölaitteita, kaivulaitetta, ruohonleikkureja ja muita vastaavaa. Että samalla koneella pystyy kantamaan, vetämään, nostamaan ja käyttämään muuta. Näytätkö vähän tätä ohjaamoa, että mihin onnellinen omistaja pääsee? Joo. Eli konehan on helppo ajaa. On rattiohjaus. Oikealla polkimella ajetaan ensin eteenpäin ja vasemmalla polkimella taaksepäin. Ja tästä joystickista nousee puomia, sivuttain toimii kauhan kallistukset. Ja jos on edessä vaikka kaivuri, laitetaan ulosotto päälle. Ja sen jälkeen kaivurivivut toimii tästä ihan käsien ulottuvuudelta. Ja mittaristosta löytyy polttoainemittari, lämpömittarista löytyy nelivedon lukkoa, huomin kelluntaa, ajovaloa, penkin lämmitintä ja muita vastaavia laitteita sitten. Ja ilmastointi on ihan omasta takaa. No ilmastointi on tässä mallissa ihan omasta takaa. Löytyy sitten hytillistä versio kanssa isompaa konetta, että jos haluaa panostaa siihen talvihoitoon enemmän, niin löytyy hytillistä versio kanssa. Ja koneen saa katsastettua moottorityökoneen, että pystyy ajaa sitten kadulla, että käy semmoiseen käyttöön kanssa.